pohjoiseen taas suunta ja tällä kertaa Rovaniemelle junalla ja siitä sitten UKK bussilla suunnataan. Ja... Ei vaan. Ei, mä ajattelin, että mitä sä tulet pois? Sen enempää me ei vielä tiedetä, että mihin mennään. Viikon päästä paluu takas. Katsotaan. On aina aikaa suunnitella. On. Tiukkaa kartan tuijottelua. Epätoivoitkua, kun on niin pitkät matkat. Eli vähän kukkakaanis on se muhennokseksi. Mitäs herkkuu siellä on? Crème fraichea. Holiday Clubin vessa. Lähtövalmistelu. Kyllä. Tää on vähän hankalaa tää maastoon pääseminen, kun tää Saariselkä on rakennettu turistirysäksi, niin mä lähden ihan väärään suuntaan kävelemään. Mä en löydä mettää. Ja kuten jonkun ilmeestä näkee, niin hän heti tiesi, mikä on oikea suunta. Tai josko kohta löytyisi tunturi. Pahakurun vesipiste etsinnässä. Lorina jo kuuluu. On kyllä upea paikka. Viritykset käynnissä. Sen verran säätiedotus lupaili ylipäätään tänne sadetta, että otettiin lisävarusteeksi tarppia. Nyt ihan vaan harjoitellaan sen käyttöä, kun ei ole fiksusti kertaakaan aikaisemmin sitä tehty. Miten menee? Onko meillä näitä jäljellä näitä? Oh. Ottaa kiikattaa. Tunti on nyt suhattu pelkän tarpin kanssa. Mitä Heidi sanot meidän suorituksesta? Ei ole kehuttava suoritus, ei ole mitenkään. Ei. Purettiin, laitettiin uusiksi, ei tästä tule mitään. Ei. Taikanyytti aukeaa. Pizzat työn alla. So Kohlenhydrate, Öl, das war so. Päällipuoli ei näytä paistuneelta, mutta pohja on rapsakka ja Maku on mahtava. ääntä kohden vaan. Jetzt noch ein Ingwer-Tee und dann Ingwer-Tee. Kello lähenee 9:30. Ihanaa saada jalat oikoiseksi. Tultiin vähän reilu 6 kilsaa. Aika kivaa maastoa, tai siis helppoa maastoa. Ei ollut vielä paljon nousuja. Loppukohta oli jo ihan sellainen leveä hiekkapaana, että ihan vaan taviskävelyä. Se ei ollut ihan niin kivaa, mutta helppoa. Silti jotenkin aika väsynyt. Näillä mennään. Juteltiin tuossa mökillä, siellä oli 3 saksalaista tyyppiä, jotka oli 2 viikkoa pyörinyt täällä
eri mestoissa. Ja sitten ne vaan kertoi kaikista kivoista paikoista, mihin me ei vaan ehditä tänään. Tai siis tällä reissulla. Vähän FOMOa pukkaa, mutta yritetään keskittyä omaan tekemiseen. Ja sulla sitten ne mitä jää. Hyvää yötä. Näytä. Yö oli kuiva. Ihan aamulla rupesi vähän tihuttaa, mutta teltta on kyllä kuivana pysynyt. Aamupalaan. Jaksaa. Mulla on kaikki ihan hyvin. Kaikki hyvin. Polve ei satu. No niin, se on hyvä hetki sellainen. Kello oli 9:30 kun startattiin. Sade on lakannut, mikä on ihan jees. Pilvistä on ihan harmaata. Heikos kunnossa, mutta... Yritä mennä. Tuliks hyvä? Pakko siitä on hyvä tulla. Tämmöiset maisemat. Lähestytään Luulammen kahvilaa. Käydään kattoo, onko siellä jäde. Ei löytynyt jäde. Sä et halunnut. On kyllä ihan tehty makusta. Aina sama juttu. Sä et halua, mutta sit sä syöt muu. Mm. No niin, ensimmäinen poroaita saatu. Täällä on ihan tällainen luksuskulkeminen. Hyvin mahtavaa. Löydettiin melkein joen ylityspaikka, kunnes todettiin, että me ollaan väärässä suunnassa ennen mennä siitä yli. Elikkä... Lähdetään takaspäin. Joo, takaspäin. Ollaan reilu puoli tuntia tultu väärään suuntaan, että saadaan ihan hyvä keikka tästä aikaiseksi. No niin, nyt on taas valtabaana löydetty. On tätä kyllä vähän helpompi kävellä. Kyllä me tykättiin tosta pienemmästä polusta enemmän, vaikka se ei ihan oikeaan suuntaan viennytkään. Se oli tosi kiva reitti. Kai me niihinkin vielä päästään. Siis päästään niinku tarkoituksella. Joo. Mä luulen, että mä pääsen kyllä siitäkin. Onks kylmää? Lounastauko. Ai että. Ei, nyt meillä on lientäkin siellä Kurpitsalaksessa oikeesti. Niin, tai katsotaan kun sekoitetaan. Ai niin, totta. Mutta ei se ole ton näköinen ollut kyllä tähän asti. Joo. Yes. Hyvä. On kyllä hyvän näköistä. No oo. Saatiin vähän auringonpaistetta tähän menoon. Johan rupesi hymyilyttää. Lounaskin teki hyvää kyllä. Monta syytä hymyä, eikö se ole? Mitä?
Monta syytä hymyä. On. Ehdottomasti jalatkin kastui jo. Tai siis niinku ilman kenkiä. Oli kiva ylitys. Oli. Just ennen lounasta niin saatiin sopivasti jalkoja vilvoteltua ja sukat pois jalasta ja löyhyteltyä niitä siinä samalla. Niin. Huolletaan ihmisiä välillä ja huolletaan sielua koko ajan. Rautulampi. Rumakurulta lähetty ja Luulammella pidetty pullatauko ja sit eksytty vähän ja sitten taas palattu reitille. Nyt me ollaan Rautulammella ja päätettiin, että lähdetään vielä tonne Lankojärvelle yöpymään. Oliko helppoa? On ihan tehtävissä. Hyvä. Kuinka monta kuvaa voi ottaa yhdestä purosta? Voi sitä huonomminkin taukoja viettää. Heidi pääsi jo noin pitkälle kengät jalas, mutta sit tuli tenkkapoo. Mä otin jo paljaaksi ja mietin, että mistä menee yli. Siitä sitä yli tultiin. Joko on jalat lämmennyt? Oh. Ja näyttäisi heti kun pääsi ylös siellä. Joo. Tovi saatiin kyllä olla. Alkupää oli ihan hyvää ylityspaikkaa, mutta on niin leveä, että loppuosa oli vähän vaikea arvioida. Heti uusi ylitys, mutta nyt apua. Tästä niinku teoriassa pääsee kuiviin jaloin. Jaiks. Miltäs tuntuu? Just pyhiin hikeää, että aika lämmin. Oh. Lämmin olo. Aivan ihana ilma. Oh. Tää on niinku kevyet hattarat taivaalla ja aurinko paistaa ja siivi löytyy ihanasti tohon maastoon. Tykkään. Kyllä myös. Ihan on taas erinäköistä. Ollaanko me niinku samassa paikassa ollenkaan? Hei. Huomenta alkaa päivänloppu äämöttää. Heidi äänitehosteet on vähän kurjuutta indikoivia. Ja sen lisäksi me ollaan vaihteeksi pois polulta. Et vähän silleen epämääräisesti tonne suuntaan kuljetaan ja katsotaan
Tästä ei pitäisi olla pitkä matka enää, ehkä 500-600 metriä Lankojärvelle. Lankojärvi löydetty. Nyt kun löydettäisiin vielä se autiotupa, niin ois ihan bueno. Tässä on ollut vähän kartanlukuhaasteita. Meidän kartta on 1:100 000. Ei kun, mihin se on? Kartan mittakaava ei ole ihan sellainen, mikä olisi kauhean tarkka tänne. Kävi Kämmisen kanssa ja tarkoittaa sitä, että emme oikein kartanlukijoina hahmota, että mitä maamerkkejä näkyy. Esimerkiksi jos tulee isoja puroja, ojia, ylityksiä, että mikä näkyy kartalla ja mikä ei. Ja sehän johtaa siihen, että me ei saada itseämme kartalle. Ja sitten toinen ongelma on se, että kun tuossa kartassa on noita merkkejä, että missä on autiotupaa ja kaikkea muuta, niin niillä merkeillä peitetään nyt sitten nekin vähäiset maastomerkit, mitä siellä kartassa on. Ja just sillä kriittisellä alueella, että kun lähestytään sitä kohdetta, niin vähän meinaa usko loppuun välillä. Hyvä, saatiin vielä iltajumppa. Kyllä ihan totta, että sitä kyllä tarvii. Petristyynä. Kankeet paikat. Hyvä. Kyllä kelpaa. Hiekkapohjaa. Aika bueno. Virkistävää. Uunifeta pasta velliä. Toistaiseksi ainakin. Löydettiin perille. Saadaan ruokaa. Kyllä. Käytiin pesulla. Kyllä. Mikä se on päivän fiilis? Kaikki paikat sattuu. Kohta on hyvä fiilis, kun saa ruokaa ja pääsee makaan. Heidi on tässä kerennyt vähän venyttelee. Mulla on se urakka vielä edessä. Mut Kato hyvä, kun ei ole ruoka vastaan. Joo, mut iltatoimet ja nukkumaan kyllä. Lankojärvi. Autiotupa ja varaustupa. Ihana paikka, kun tän lopulta löysi. No niin, Quasimodo. Kaikki on kunnossa. No niin, Sateeseen päälle, lippis päähän. Hanskat käteen. Let's go. Sateiseen aamuun herättiin. Oli vähän kehno yö molemmilla, liian kuuma, liian jotain pyöriä hyörii. Mutta ei ainakaan kastuttu yöllä. Päivällä voi olla toinen tilanne. Suunnataan tuonne Kotakönkäälle välietappia ja jos on kauhea keli, niin mietitään sitten mitä tehdään. Ei pitäisi olla mikään kauhean iso nyt tää ensimmäinen pätkä. Heidi meni jo yli, otti kengät pois ja me eri taktiikalla. Kengät jalasta, täältä on jo varvikot kastellut. Niin ne kastuu tässä päiväaikaan kuitenkin. Ja sitten ne kuivuu nopsaa. Lits, lats ja löts. Se oli helppoa ja vaivatonta. Oli tosi helppoa. Katsotaan, kaduttaako kohta. Siellä se joeuoma on meidän maamerkkinä. Koko seuraava etapi. Jos se häviää, niin sitten on taas omat reittisuunnitelmat käynnistyneet niin sanotusti. Vapauttaa tää märillä kengillä kävely. Ei tarvi ihan niin paljon miettiä, mihin astuu.
ilma. Maisemat on hienoja. Ja tätä ruskaa me ollaan täältä metsästetty. Pieniä väriplinkkuja plänttejä löytyy sieltä. Katsotaan mitä vielä reissuaikaan kerkee tulee. On niin huurus tää suojakotelo jo. Sulla on vähän extreme yritys. Joo. Ui. Oho! Oot sä aikamoinen tartsan. Joo. Kotakoin könkään laavu. Tuossa kohtaa ei mennä sitä puolta. Niin, sinne ei kannata lähteä. Ei se on sitä suota. Et tämä menisi niinku samoilla korkeuskäyrillä. Niin toi. No märkää on. Yritys ettei olisi. Toivottavasti ei takki sulaa. Luultiin tulevamme autiotuvalle, mutta tultiinkin laavulle. No se on, kun ei lue karttaa. Ei tulee yllätyksiä. Todellakin. Hei, pysyttiin polulla, mutta autiotupa hävisi. Joo. Joo, matka jatkuu. Siihenkö se loppuu? No joo, mä en usko, että ketä kiinnostaa kuulla mun laulua. Jatketaan Hikiojaa pitkin Rautulammelle ja katsotaan jäädäänkö Rautulammelle vai poiketaanko siitä sitten Suomunruokkuun. Hikioja sitä reunusta pitkin eteenpäin. Nyt on niin komeet värit. Aurinko paistaa. Aika maireeta on tässä kohtaa. Ihana aurinko on pilkottanut, sade lakannut ja taivaalla on ihania rakosia. Se keventää mieltä ja askelta aika paljon. Syvempiä ruskanverejä odotellessa. Tääkin on aika kiva. Ihan järkyttävän hieno. Ei saisi murto-osaa väreistä näkymään kameralla. Mitä? Me tultiin ihan johonkin toiseen maailmaan. Vaivaiskoivua ja tunturia ja auringonpaistetta ja lintujen laulua. Onko tää sama mesta enää ollenkaan? No Heidi on sama. Ei ole muuttunut. Elikkä tästä jatkuu matka eteenpäin. Ei taaksepäin. Tunturi yli. Johonkin, minkä nimeä mä en muista. Onneksi sä et vastaa kartasta, mutta en mäkään ajatellut nyt kertoa paikkojen nimiä. Etkö? No nyt mä ymmärrän, miksi mä sain puheenvuoron. Vaan lähdetään menee tuosta tuntureiden yli Suoktu mutku johonkin autiotuvalle. Et vähän sit lähdetään tosta omille poluille. Ei nyt ihan suunnitellusti. Katsotaan miten meidän käy. No niin, tulihan se kohdekin. Suomunruoktu mieleen. Sinne. Luultavasti. Me yritetään kovasti lähteä nyt omille poluille tässä, niin Heidi löytää vaan muita polkuja. Vaikka me haluamme villeiksi ja vapaiksi.
Tunturissa on hyvä yrittää piiloutua. Onneksi ei ole menossa missikisoihin. Kyllä. Mitä me täällä meidän kauneudella, kun luonto on tällättiin. Vaikea tässä on kilpailla. Aata, mulla on lintu! Ensimmäinen omatoimitunturi Suomessa. Yes! Lentävä matta. Wow! Pitäis kyllä olla sateenkaaren toinen pää täällä. On tää sellainen aarre. Onks kaikki hyvin? Näyttää, että ollaan menossa maailmanlaidalle. Tie vaan hävii edestä. Kauheella vauheella tunti rinnettä alas ja Heidi melkein juos. Ja ollaan tultu kyllä niinku reilu etappi. Aika nopeaa meni tää taivaalla. Aika yllättävän hyvä fiilis. Kyllä. Jalka ei paina, ei yhtään vieläkään. No sä saat hakea vedet sit. Kun rupeat kehuskelemaan. Suomun ruoktu. Hypätään sinne. Maestro Heidi, mitä olet meille kokannut minun puutteellisista eväistäni? Täällä on tämmöistä todella hyvää chateau. Mikä se on? Sataykanaa. Ilman kanaa. Satai-kastiketta. Niin, satai-kastiketta ilman lihaa. Viinitillä. Kookosmaidot unohtu. Ja riisiä. Kirpsakka aamu on auennut. Meillä on seuraavaksi 3 kilometriksi suunnitelmat. Sitten katsotaan mihin päädytään. Haluatko sä Heidi sanoa sun mietteet kameralle? En halua. Koska heti aamutoimiksi pääsemme tästä yli. Hyvä Heidi! Lähdettiin museokohde. Museoitu 1978. Ollut saunaina ja tehty sitten autiotuvaksi. Vanha kämppä. Tässä aamutuimaa hyvä miettiä eilistä. Mä ainakin itse tykkäsin reitistä ihan super paljon. Se oli ihan valtavan nätti ja ihana reitti. Ihan mun suosikki tähän mennessä näin parin päivän takaa. Mut upea se on tääkin aamu auringonpaisteessa lähtee liikkeelle. Kirkas taivas ja joo, seikkailut odottaa. Niin, alamäkeä pukkaa. Alamäen jälkeen
lasku. Yritän vähän ruskan värejä tallentaa. Nautin jokaisesta väriläntistä, mitä täällä on. No niin. Kenkiä ei oteta. Tää on aika hyvä, jos holahtaa, niin se on kyllä reittä myöten. Pitäisikö se vyöremmin avata, vaikka se tuo epävakautta, mutta jos holahtaa, niin ei ole selällään tuolla. Tai siis jos on, niin pääsee ylös. Näyttää tukevalta. Ihan ei uskaltanut samalle puulle laittaa, niin tuntuu, että lähtee pyöriin. Yes. Kiva lounaspaikka löydettiin. Kotsuang nuudelia. Tämä on uusi viritelmä. Katsotaan miltä maistuu. Valtatiebaana jatkuu. Vielä useamman kilometri. Varmaan 5. Lähdettiin vähän seikkailee. Oli tässä niinku polku, jota ei kauhean moni ole käyttänyt. Ja joka vie puoleen väliin rinnettä ja sitten se jättää meidät sinne kivikkoon. Ja katsotaan, tullaanko samaa tietä takas vai mihin päädytään. Mutta vähän tälleen lennosta vaihtui taas suunnitelmat. Mä pistää sut etulinjaan, niin saat etsiä sen polun. Joo, mä etsin polkua. No onkin sitten enemmän haastetta kuin voisi olettaa. Dodi, miltäs tuntuu kun mä löysin poronsarvet? No niin, tätä on kuule etsitty viimeis kesästä asti. Jaa. Asti kotona odottaa sellainen 10 vuotta täyttävä, joka pettyi viime reissulla, kun mä en tuonut sille sarvia viime kesänä. Ja mä lupasin, että mä tuon kun mä löydän. Kato miten upea. Oh. Ollaan tässä nyt useampi tovi rämmitty ryteikössä. Meillä on ollut vähän heikko suuntima. Katsottiin jossain kohtaa, että tonne 2 tunturin väliin pitäisi tähdätä, että sieltä löytyisi seuraava määränpää. Mutta sitten kun tuolla menee jo puuraja alapuolella ja rinnettä alaspäin, niin katoo ne kaukaisuudessa olevat tunturitkin ja niiden välinen rako. Että vähän ollut heikko, yritettiin kompassilla kanssa katsoa, että otetaan siitä se suunta, mutta ilmeisesti alkaa kompassi vetelee viimeisiä, kun pohjoisen neula hyörii suuntaan jos toiseenkin, niin siihen ei ihan voinut luottaa. Onneksi tässä nyt ihan iso eksymisen vaaraa ei ole, että kyse on vaan se, että törmätäänkö suoraan tuvan pihaan vai päädytäänkö polulle jompaan kumpaan suuntaan. Mutta en voi suositella, eli arvon katsojat, älkää tehkö tätä kotona. Älkääkä varsinkaan tunturissa. Joo, ei ollut kauhean vahvaa ryteikkökulkemista. Tultiin ainakin 500 metriä ohi kohteen. Tonneksi polku löydettiin. Löydetään kyllä perille. Kello on 6:15 ja me päätettiin lähteä vielä Niilon päältä. Niilo. Niilon päältä, en tiedä. Jatkaa Suomun laavulle. Joku Suomun järvi, en muista.
Ei me tiedetä enää mihin me ollaan menossa. Matkaa 5 kilsaa. Aika pitkäksi menee päivä. Ja sitten tässä on edessä vielä tällainen epätoivo suora, että näkyy tunturilla ihan tolkuttoman kauas. Et ikuisuusmatka edessä. Ei voi maisemia moittia. Nyt joka askellus sattuu Joo. johonkin. Aika haastavaa tää reitti. 100 metriä vielä perille. Hup, hup. Ihanaa. Oli kyllä aikamoinen Tuo kävelypäätös. näkyy vesi jo. Ihan superkaunis paikka. Niin on. Me ollaan täällä tunturikoivujen keskellä. Tunturit siintää ympärillä. Nää ihanasti kellertää jo ja aurinko siintää tuntureiden takaa. Ai että! Kaikki vaatteet mitä löytyy nyt päällä. Joo, aika viileä on. On. Meillä on kaunis nössö, eli poropasta. Tuoksuu ihan valtavan hyvälle. Onko nälkä? On. Jopa suus. Joo, kyllä oli päivä. Ei kyllä näin väsynyt ollut vielä mikään ilta. On kyllä nätti. Mitä Toukka? Yöllä kävi vähän pakkasen puolella vissiin lämpö. Tai siis kylmyys. Oli ihan superkaunis tähtitaivas, kun kävi yöllä kävelemässä. En ole niin kirkasta nähnyt kyllä ikinä etelässä. Ja täällä on ihan superkaunis aamu. Itse. Mikä se siellä? Erekkutatti. Sieltä on hyvin nesteet hävinnyt. Meinas tulla munakas keittoa. Menee niin kovaa karkuun, ettei niitä näe. Nyt ne poikkeaa polulta. 3, 4, 3. Oi! Oi anteeksi, kumpi säikähti enemmän? Ai vielä tästä, kato kuinka monta näitä on. Hei, me tullaan polkuun pitkin. Kiitos. Ihan huikea keli. Ihan mahtavat maisemat. Ja tänään me otetaan kevyesti ja mennään vaan tuntureille. Niin. Tonne olisi tarkoitus mennä.
Ja lounaaksi kanatonta, liemetöntä kanakeittoa. Jos kenkä on tippunut, se löytyy tosta. Suunnitelmiin muutos. Yllättäen lähdetäänkin Railon sivua eteenpäin. Jätetään toi takana siintävä mäki väliin. Joo, ei ole ihan sellainen varmi olo tällä polulla. Siellä taitaa kiilopää odottaa. Saa kyllä hetken odottaa, että täältä sinne asti kavutaan. Ei ole ihan vetrein jalka enää tässä kohtaa. Mitä sä teet? Sen verran pengertää, ettei yleensä paitsi luomilla ratkaisuja. Ok. Mikäs fiilis? Kyllä tässä vielä kammi saa paiskin tänään, mutta hyvä. Niin kuin palkinto edessä kiilopää huippu ja sit vaan lasehditaan jonnekin illaksi. Kiilopää lähenee askel askeleelta. Vähän jyrkempää nousu. Joo, vähän erilaista kuin tähän mennessä. Oiskohan se siinä? Ihan superhelppoa paanaa tää alastulo. Tultiin Kiilopäältä alas tuohon Kiilopään infokeskukseen, mikäli pidettiin lyhyt huoltotauko siinä ja syötiin ja nautittiin juoksevasta vedestä lyhyesti. Nyt on ihan kauhea jatkaa vielä eteenpäin. Palelee. Jalat on ihan setsuuria. Nyt lähdetään tossa vielä 5 kilsaa tallustelee laavulle, että ollaan siellä yötä, että ollaan huomenna sitten lähellä ja päästään takaisin. Viimeinen maja on pystyssä. Täälläkin on virkeitä lukiolaisia suorittamassa opintopisteitä, niin on paljon nuorisoa. Tässä pääsee itseään tuntemaan vanhaksi, kun hipsii tonne sekaan. Hän oli nopea. Ensimmäinen valikoi. Onko niitä vielä enemmän? Pottumuussit ja lihapulli sienikastikkeella, vakkariruoka. Kuulehan Toukka. Vika ilta. Mikäs on fiilis tästä päivästä? Hyvä. Oli tosi rankka päivä kyllä, mutta... Mikä teki rankaksi? No mäet. Tai niinku se maasto. Tai siis niinku, olihan se tosi paljon nousuja ja tosi paljon laskua. Ja oli jyrkkää ja piti varoa askeleita tai astu harhaan. Ja...
Mutta oli kyllä komeet maisemat. Niin oli ihan mahtavat. Ja samoin myös tämä loppu, mihin tultiin tälle laavulle, jonka nimeä en kyllä muista vieläkään. Niin ihan erilainen, mutta jotenkin tosi sympaattinen ja söpö ja rauhallinen. Rauhallinen niin kuin lopetus tälle reissulle. Ja varpaat ei satu. Kello on 11 ja lähdetään viimeiselle etapille takaisin Kiilopäälle. Mennään vähän eri reittiä. Lepposa aamu. Ihan mukava keli. Ihan kiva päästä myös kotiin. Kyllä ruska etenee koko ajan. No niin, ja sit punnitaan rinkat. 11:30. On kävelty koko Rovaniemen halki ja etitty ruokapaikkaa, koska mikään ei kelpaa. Tuolla on nyt kaukaisimmassa ruokapaikassa sit asemaan nähden. Viimeinen Via Dolorosa. Tästä on 2 kilsaa asemalle. Mahat on ihan sairaan täys. Ihan hirveen täys. Ei saa kirrattua edes lantioita. Ei. Saanko mä tervehdyksen? Se oli kiinnostavampi tuliainen kuin minä.